Pallotuoli on se raivaaja, joka tätä polkua avaa. Se on niin kuin mun toimintani veturi. Mä oon kerran matkustanut maapallon ympäri, oli eri huonekalutehtaissa ja nimeähän ei tunteneet, mutta kun mä sanoin, että mä oon tämän tuotteen isä, niin ai! Sitten oltiin heti kartalla. Kyllähän se on vaikuttanut ja se vaikuttaa vieläkin. Mies maskeissa. Okei. Tääkin on uutta. Mä oon kerran laminoinut 3 sellaista venettä, jotka oli 12 metriä pitkiä ja ei kyllä ollut maskeja. Kyllä tuli hengitettyä myrkkyjä. Onpa siinä aika vahvat tuoksut. Kyllä pitää maski ollakin. On arvion mukaan joku yli 2500 tehtynyt meidän aikana. Aika hyvin. No. No miltä tänä päivänä näyttää? No ihan hyvältä, tilauksia on. Mihin päin maailmaa? No esimerkiksi Philips tilasi 24 palloa tuossa maailmaa. 24 Philipsille? Joo. Onko se sama värisiä kaikkea? Tuskinpa, se on vielä se värikartta on avoin. Okei, joo. Mut mitä nyt tehdään? Nyt ovetaan nuo kärjet kiinni, niin saadaan se niin siististi. Aivan niin. Hyvä tulee. Vuonna 1966 Asko lanseerasi pallotuolin. Se oli syntyessään vallankumouksellinen. Tuoli ei ollut enää vain istuin, vaan tila tilassa. Houkutteleva pesä, joka tarjoaa suojaa ja mukavuutta ja jonka voi kokea monin aistein. Vähän tämmöinen vallankumousmieli ehkä oli, kun lähdin pallotuoliin tekemään, ettei ne tarvitse aina olla tommosia kuin on ennen ollut. Media innostui kertomaan, että onhan tämä ihan tyypillinen avaruusajan tuote, kun oli juuri syntynyt Sputnik ja se oli pallo. Ja siihen mä kyllä aina sanon kovaa vastalauseen, ei mitään tekemistä. Kyllä se vaan lähti siitä, että kun mä mietin, että mikä on parhain muoto lasikuidulle tai ylimalkaan muoville, niin kyllähän se on pyöreä muoto. Saadaan maksimivahvuus minimimateriaalilla. Pallotuoli teki Aarniosta kertaheitolla kuuluisan. Se lienee kansainvälisesti tunnetuin suomalainen huonekalu kautta aikojen ja sitä paitsi kokonaisen aikakauden symboli. Tästä on aina pakko aloittaa heti. Ei voi niinku vastustaa tätä kiusausta. Se on täysin hätkähdyttävä se, että kukaan ei ole tullut sitä ajatelleeksi. Kaikki egg-tuolit ja kaikki tavallaan on siinä samassa ideassa, tämmöisessä suljetussa. Mutta Eeron pallo on vienyt sen idea pisimmälle. Ja se on myöskin hänen mun mielestä niin kuin leikkisimpiä tuotteita just sen takia, että se on niin yksinkertainen. Raivostuttavan yksinkertaista. Siellä ei ole tavallaan enää detaljeja. Vaan se koko esine on tavallaan se detalji. Ja silloin ei voida tehdä semmoista niin kuin vuorottelua, paitsi ehkä sen pallon ja leikkauspinnan välillä. Ne on oikeastaan ne suhteet, mitkä siinä liikkuu. Ja jos se menee pieleen, niin sitten se menee pieleen. Ja siellä on sitten joku, mikä häiritsee, eikä siitä tuu ikonia. Tässä on kaikki mennyt kohdalle.
Armion lasikuitutuotteiden suosion huippuvuodet sijoittuivat 60-luvulle. 70-luvulla öljykriisi muutti suhtautumista muovituotteisiin. Pallotuoli koettiin muotokieleltään vanhanaikaiseksi ja materiaaliltaan epäekologiseksi. 90-luvulla retrobuumi nosti Arnion varhaiset tuotteet uuteen suosioon. Arnio tarttui mahdollisuuteen, päivitti pallotuolin ja pian markkinoille tulvi uusia Arnio-tuotteita.